Mä olisin valmis vetää vaikka show tässä heti. Nyt te alatte menemään ihan pikarattaille. Se oli puhe, että 9 minä tulen tänne ja sitten ruvetaan nostamaan tätä rattaalle ja täällä pitää olla paperi, että kaupunki kustantaa tämän viennin, koska se rupeaa viemään kesken näyttelyn tätä. Yleisten luottojen lautakunta on eilen tehnyt päätöksen, jossa se on päättänyt, että kun siirto tapahtuu kaupunkialueella kaupungin kustannuksella. Joo. Se asia on tehty selväksi, että kaupunki maksaa kustannukset ja se tuo sinne mihinkä me halutaan tämä patsas, eikä sitä viedä mihinkään väliaikaisiin laskupaikoille. Ja paperi pitää olla täällä mulla käsissä ennen kuin sitä lähdetään viemään. Joo, tämä ei ole todikokous. Me ollaan tietysti oltu hyvin pahoillamme siitä, että kaupunki teki tämmöisen ratkaisun, se oli kaupunginjohtajan ratkaisu, että tämä näyttely pitää tietystä syystä purkaa ja keskeyttää. Ja meillä kuitenkin oli kirjallinen sopimus lokakuun loppuun, niin me pidimme kiinni siitä ja katsoimme, että tämä ei millään tavalla liity tähän vierailuun. Toisin sanoen, että tämä olisi voinut ollakin tässä, eikä nämä nyt semmoisia kummituksia ole nämä työt, etteikö ne olisi ollut kestäneet kansainvälisen lehdistön ja oululaisten ja jopa herra Korvankin silmiä. Sitä paitsi oli tiedossa, että eihän tänne tulekaan edes tänne rotuaarille. Tämä oli turha temppu, mutta kun sitten kaupunki näin halusi tehdä ja kaupunginjohtaja otti kaikesta vastuun tästä julkisuudesta, niin mikä siinä, kaupunki saa julkisuutta aika tavalla. Nyt on kaupunki tehnyt päätöksen, että homma hoidetaan meidän piikkiin. Joo, mutta mulla pitää olla paperit nyt käsissä ennen kuin lähdetään viemään. Meillä on työtilaus näille kuljetusliikkeille ja se paperi on silloin selvä. Joo, mutta täällä pystyy joku kirjoittamaan sen paperin ennen kuin me lähdetään liikkeelle. Sen takia, että... Saanko kirjekuoret vielä? Lukekaa tämä vielä, että... No, jos vaikka luette sen sieltä. Joo. Sopimus Oulun kaupunki maksaa Matias Keskisen Veissoksen kuljetuksen Oulun kaupungista Vuolijoen kunnan kirkonkylän taiteilijan osoittamaan paikkaan. E.A. Majava, katurakennuspäällikkö. Selvä. No joo, nyt voidaan lähteä. Voitaisiko puristaa vielä kättä rauhanomaisessa ja ihmisillä hyvä tahto? Aika kivat on fiilikset, ei tässä ole yhtään. Näyttely on mennyt kivasti. Tämä Kuuranhalla on, joka täällä johtanut tätä näyttelyä, niin se on mennyt oikein kivasti. Hän on hoitanut asiat täällä hyvin ja sitten piti tämä Karpatsovin juttu vielä tulla tähän loppukaneetiksi, mutta se nyt jäi näköjään sitten toteuttamatta, koska nämä patsaat viedään kaikki pois. Osoite on Vuolijoen. Nämä entiset suunnitelmat paikkansa, että aiotte myöskin luovuttaa hänelle, mikäli mahdollista, tämän pienoispatsaan ja sen saatekirjeen? No kyllä, meillä on niitä kirjeitä mukanakin tässä nyt ja se pikkupatsas, mutta en tiedä kuinka tämä järjestely täällä nyt siitä toimii, että tuskin sitä nyt tulee mitään näistä luovutustilaisuuksista eikä semmoista. Näyttelyhommahan on kivaa ja tämähän oli vaan pelkkää positiivista mulle, että en mä ole katkera millään tavalla, vaikka joku ehkä luulee, kun ne nyt nämä 1-2 viedään pois, mutta se nyt oli tietysti ikävää, kun se Karpatsov-homma jäi vähän niin kuin vaille, mutta ettei siitä tullut, ei se toteutunut, mutta muuten ei mulla ole mitään. Mä olisin valmis vetää vaikka shown tässä heti, että kun yö on saapunut Venezuelaan, kun yö saapuu Oulun ratuaarille, niin kekkospatsaita täällä ei kukaan enää näe.
Nämä sai soiton, että täällä on patsas hajoamassa. Niin tuo näyttää aika pahalta. Ei se tule kyllä perille saakka, ei enää. Nämä on niitä pintajuttuja, mitä nyt tähän tuli, kun me tuotiin tämä patsas tänne. Niin nämä halkeamat, mitkä siinä on, niin nyt ne tulee alas, kun niitä ruvettiin ravistelemaan. Että kun me viedään tää perille, niin me taas ensi kesänä korjataan tämä, niin ei tiedä taas mitään, että siinä on näitä vaurioita ollut. Entä kustannukset? Mitä arvioit, kuinka isot kustannukset tästä tulee? Kaikki ei mitään, enkä mä vaadin vakuutukselta tämmöistä vielä mitään, nämä on pikkujuttuja. Vakuutus oli 300 000 sen takia, että jos joku rikkoo tämän lopullisesti, ettei sillä tee enää mitään, niin sit mä saan sen 300 000. Sen takia se vakuutus oli. Mutta nämä on pikkujuttuja, en mä näistä ota vakuutusjuttuja mitään. En mä ilmoita vakuutuksen tämmöisiä pikkujuttuja. Nämä on minusta pikkujuttuja, mutta moni muu voi katsoa, että nyt se on jo mennyt. Abrosloje. Kekkonen niet abrosloje, niin kuin venäläiset sanoo. Kekkonen ei ole vielä mennyt. Se tarkoittaa sitä. Joo, että ei tässä ole vielä mitään. Tää on niinku show vaan jatkuu nyt, kato tässä, että ei tässä ole vielä mitään hätää. Ei multa hymyhyydy vielä tässä vaiheessa. Tää on niinku show vaan jatkuu nyt.